yllättävää, riemastuttavaa, voimaannuttavaa, räjähtävän hauskaa teatteria. Kivi on ollut ikään kuin, mukana luomassa suomalaisuutta. Ja me ollaan tähän päivään asti nämä 160 vuotta, niin me on rakennettu identiteettiämme. Se, että mikä meidän käsitys siitä on, että keitä me ollaan. Kivi on ollut mukana muuraamassa sitä perustusta. Ja hän on tehnyt sen tavallaan osaksi poliittisesta tilauksesta ja osaksi, koska hän on ollut poikkeuksellisen lahjakas ihminen. Hän on tehnyt tarkkoja havaintoja ja lähtenyt niistä havainnoista kirjoittamaan muotoa sille, että keitä me ollaan. Ja hän on onnistunut siinä työssään niin hyvin, että me tänäkin päivänä tunnistetaan itsemme siitä. Me katsotaan peiliin, kun me katsotaan ja luetaan kiveä. Ja tavallaan nähdään siinä se, että mistä aineksista meidät on kokoonpantu, mistä me ollaan tulossa ja mahdollisesti myös vähän sitten puntaroimaan sitä, että mihin me oikein ollaan menossa ja millä eväillä.